Minun nimi on Minja Koljonen ja minä olen tarjoilijana täällä Joensuun Gastropub Vispilän kaupassa. Minä olen päässyt tekemään täällä kesätyössä paljon erilaisia drinkkejä ja tarjoilemaan muita alkoholijuomia sekä sitten pientä syötävää. Parasta PK on kesätyössä on ollut ehdottomasti työkaverit, sitten työilmapiiri ja se, että perehdyttäjällä ei mene hermot eikä mitään, vaikka ei heti jossakaan jotta asiaa. Kesätyö on todellakin vastannut minun odotuksia ja on jopa ylittänyt ne, että olen ollut tosi tyytyväinen, että on ollut ihan huippu työilmapiiri ja työkaverit. Suosittelisin PKOta kesätyöpaikkana kyllä ihan kaikille, mutta erityisesti myös sellaisille, joilla ei ole vielä ihan hirveästi työkokemusta, sillä täällä perehdytetään kyllä tosi hyvin. PK on minun näköinen työpaikka.